Moi, minä olen Tiaisen Teemu, olen koulutukseltani autoalan tuotekehitysinsinööri ja tämä tässä on Tesla Model Y, tämän hetken myydyin auto. Tästä autosta löytyy netistä huomattavan paljon sitä hehkuttavia ja kehuvia videoita, mutta tällä videolla ei kehuta, vaan tällä videolla roustataan. Lähdetään katsomaan, mikä kaikki tässä autossa on pielessä. Yksi eniten itseäni ihmetyttävistä asioista tässä autossa on rengasvalinta. Tässä autossa on vakiona alla 255/45R19 renkaat, jotka on vielä syystä tai toisesta asennettu 9,5 tuumaa leveille vanteille, jolloin ensinnäkin tämä renkaan ulkonäkö on tällainen, että niin kuin ammattikoulupojat laittaa pemareihin liian leveille vanteille liian kapeita renkaita, eli ei niin kuin näytä minun mielestä edes sopivalta tuo rengas tuohon. No, mitä järkeä on laittaa tämän kokoiseen autoon 255 rengas? Ei niin kuin itselleni ei oikein avaudu, että mikä hyöty tästä jollekin käyttäjälle voisi olla. No toki joku polkee näitä sitten tuolla joka liikennevaloissa kuin vierasta sikaa, mutta tämä on kuitenkin SUV, niin kuin perheauto. Että eihän tällä nyt niin kuin lähtökohtaisesti valtaosa asiakkaista tule kiihyttelemään. Itse esimerkiksi niin aika harvoin tulee painettua kaasua pohjaan asti. Mikä näistä haitta sitten on tällaisista leveistä renkaista? No niistä on aika montakin negatiivista ominaisuutta. Eli ensinnäkin urissa vetelee merkittävästi enemmän, melua tulee enemmän, energiaa kuluu enemmän. Näiden uusiminen on totta kai paljon kalliimpaa kuin kapeampien renkaiden. Näissä on huomattavan paljon huonoja ominaisuuksia ja niin kuin olen huomannut tuolla, kun olen seurannut foorumeita, niin aika moni ostaja on myöskin vaihtanut kapeampiin renkaisiin. On varmaan aika vähän sellaisia automalleja, mihin laitetaan alkuperäisiä kapeampia renkaita ihan niin kuin sanotaan järjestään alle. Yleensä halutaan ulkonäköisyistä leventää sitä rengasta. Ja sehän se varmaan se suurin peruste näillekin renkaille on, että se on monen mielestä hienon näköinen. Minun mielestä ehdottomasti väärä valinta. En autoinsinöörinä ymmärrä tämmöistä valintaa olevinaan energiatehokkaassa sähköautossa. Teslan ensimmäisissä myyntiin tulleissa automalleissa on sähköllä kyljestä ulos tulevat kahvat, jotka tietysti jossain vaiheessa särkyy ja niiden korjaaminenkin jotain maksaa. Ja totta kai se valmistaminenkin maksaa ja sitä kautta sitten sekä kolmoseen että Y:hyn on tullut tällaiset mekaanisesti ulos tulevat tai ulkoistettavat ovenkahvat. Ja tää on kyllä kanssa semmonen, mitä en ymmärrä, miksi ihmeessä tällaiset autoon laitetaan. Näistähän ei aerodynaamisesti ole verrattuna sellaiseen sleekkiin kahvaan, joka on osittain upotettu tuohon oveen, niin näistähän ei aerodynaamisesti ole, väittäisin, että alle prosentin verran hyötyä. Tästä autosta esimerkiksi alatukivarsissa ei ole minkäänlaista ilmanohjain muovia, jolla olisi isompi aerodynaaminen vaikutus kuin näillä ovenkahvoilla. Ja sitä kautta päästään siihen, että nämä on käytännössä imago-asia, eli nämä näyttää aerodynaamiselta. No kannattaako sen takia nyt sitten tehdä tällaiset kahvat, joita jokainen, joka autoon tulee, niin kysyy, että miten tänne pääsee sisälle. Eihän se niin kuin minullekin, kun tällä päivittäin kuljen, niin eihän tämä niin kuin ole mikään ongelma näitä avata. Mutta onhan se nyt ihan järjetöntä, että autoon ei niin kuin pääse ilman käyttöohjekirjaa sisälle. Varsinkin jos vähänkin vanhemmalle henkilölle rupeat neuvomaan, että miten tänne pääsee, niin ei se ihan yksinkertainen ole. Ihan järjetön ajatus, en ymmärrä miksi tällaisia pitää autoon laittaa. Aina välillä tulee autoissa vastaan sellaisia ominaisuuksia, että joutuu ihan oikeasti miettimään, että minkähänlainen henkilö tämänkin on suunnitellut. Ja tämä Teslan hattuhylly on kyllä sellainen, missä on monta kertaa miettinyt, että joutas niin kuin viedä saunan taakse se kaveri, joka tämän on tähän suunnitellut. Ja mikä tästä tekee raivostuttavan, niin ensinnäkin se, että en muista milloin olisin viimeksi nähnyt tällaista autoa, jossa niin kuin hattuhylly ei nouse takakontin luukun mukana. Nyt kun tänne rupeaa lastaamaan jotakin tarvikkeita, esimerkiksi tällaista reppua tai vaikka ruokakassia, niin sehän ei mahu tähän niin kuin ruokakassiin esimerkiksi tällä tavalla, vaan sun täytyisi nostaa sitten toisella kädellä tämä. No siinä vaiheessa, kun on kummassakin kädessä kassit, niin se nostaminen ei olekaan ihan niin sanottu. Aika usein olen huomannut, että kun ostoskassien kanssa tulee, niin se käytännössä töksähtää tuohon takapuskuria vasten ja pitemmän päälle tietysti niin takapuskurin maalipinta siitä kärsii. No miten tämän nyt saa sitten tästä nostettua?
sehän ei tietenkään onnistu sille, että tästä nostaisi, koska tämähän ei mahu nousemaan tästä. Tää ottaa kiinni tänne koriin, kun kori kapenee ylöspäin, niin tää ottaa kiinni. Eli jotta tämän saa niin kuin tästä pois sillä tavalla, että tänne mahtuu esimerkiksi tuonne peremmälle jotakin lastaamaan, niin täytyy työntää käsi tänne alle ja nostaa täältä puolesta välistä, että se nousee tuolta puolesta välistä ja nyt sen voi työntää tuonne eteen. Herra mun vereni, kun tää auto on pakattu kunnolla ja tää takakontti on käytännössä tähän asti täältä alta täytetty tavaralla, eihän sinne saa edes tungettua kättä. En ymmärrä, miten tällainen voi päästä läpi niin kuin suunnittelupöydältä, että kukaan ei sano, että tämähän on ihan siis täysin niin kuin todella hankala käyttää. No miten sitten, kun haluaa tuonne oikeasti eteen asti lastata, tämän voi tähän laittaa. Käytännössä nyt kun lastailet ja tässä pikkusen tätä osut ja heilun, niin jossain vaiheessa se käännähtää tänne takaisin. No sitten voit tehdä sen, että käännät sen tästä tänne eteen oikein selkänoja, niin nyt siihen on niin kuin näppärä ruveta lastaamaan. No mitenkäs sen sitten saa täältä takaisin, niin sehän ei olekaan sitten aina ihan niin helppoa sen tuolta pienellä taiteilulla saa tulemaan, mutta ei sen tuonne laittaminen mitenkään näppärää ole. Ja sitten jos sitä lähtee väärästä kohti ottamaan takaisin, niin sitten se ei myöskään sovi tulemaan sieltä. Elikkä nyt jos me käännän ensin tuon takaosan alas, niin nyt se ei sovi taas täältä kääntymään enää taakse. Ai yhden kerran minkälainen palapeli on pitänyt tehdä, eli se pitää ymmärtää, että tämä yläosa kääntää alas ja sen jälkeen tänne taakse. Kylläpä on siinä yksi käytettävyyden oikein multihuipentuma. Joskus on nähnyt, että joku on laittanut sen tänne tälleen pystyyn. No joo, voi sen varmaan sinnekin pudottaa, mutta ei se kyllä kovin käytännöllistä ole sekään. Kyllä tämän suunnitelleen henkilön niin minun mielestäni pitäisi ihan oikeasti miettiä, että onkohan autosuunnittelu nyt se, mitä hänen kannattaa työkseen tehdä. Monen Teslalla ajavan ja niin myös minun mielestäni tuo kännykkäavain on yksi parhaita ominaisuuksia tässä autossa, mutta ei todellakaan aina. Esimerkiksi poistun autosta sillä tavalla, että täällä on muitakin matkustajia, lähden viemään jonkun kassin tai voissykän sisälle ja minulla on puhelin taskussa. No mitä toiset sanoo, no auto kerkesi mennä lukkoon siinä vaiheessa, kun he nousi autosta ennen kuin he kerkesi avata takakonttia. Onpa tosi näppärä siinä vaiheessa ruveta kaivelemaan kännykkää tai kävellä sen kännykän kanssa takaisin siihen auton viereen, että toisetkin saa sieltä matkatavarat kyydistä. No toisaalta sitten esimerkiksi kun rupesin tässä nyt kuvaamaan videoita, mulla on puhelin siellä kamerana, niin autohan tietysti jossain vaiheessa sitten huomaa, että herranen aika, tässähän ei olekaan puhelinta nyt ihan vieressä ja vetää koko ajan ovia lukkoon ja joutuu niitä sitten availemaan. No tässähän on Teslan mukana tulee tällainen niin sanottu vara-avain, eli kortti, jolla sitten tämän Teslan saa tuosta avattua tai laitettua lukkoon. Käytännössä on huomannut, että ei tämä ole käyttökokemuksena välttämättä se kaikkein paras, sitä saa aina pikkusen hieroa tuohon. Ja sitten varsinkin kun lähtee ajamaan, niin kun tämän avaimen joutuu laittamaan tähän keskikonsoliin mukitelineiden taakse, niin tähänhän ei ole laitettu suotta mitään sellaista, mikä pitäisi tämän kortin tässä. Eli se laitetaan tuohon, laitetaan vaihe päälle ja sen jälkeen käytännössä niin tämän kortin saisi laittaa takaisin koteloon, mutta harva sitä ymmärtää tehdä. Aika moni on lukenut, niin niitä on kaivellut täältä sitten ja näiden keskikonsoli eri kohtien välistä. Ihan järjetön ajatus, että niin kuin tällä kortilla käynnistetään auto jostain, missä ei ole selkeää kohtaa, missä se on, siinä ei ole mitään paikkaa, mihin se jäisi. Miksei se voisi olla joku semmoinen selkeä slotti, mihin se tyrkätään ja se on sitten siinä. Olisi hyvin selkeä siinä vaiheessa. Muutenkin se, että liitetään tuo auton avain kiinteästi puhelimeen, niin on lähtökohtaisesti jo vähän huono idea. Puhelimesta voi loppua akku, voi mennä rikki se puhelin, siihen voi tulla joku ohjelmistovika, ihan mikä tahansa tämmönen sinänsä Teslasta riippumaton asia voi rikkoa sen puhelimen. Ja sitä kautta on joka tapauksessa oltava niin kuin vara-avaimena aina tuo kortti mukana. Ja jos se kortti on joka tapauksessa oltava mukana, niin jos oikeasti haluaisi innovatiivisesti tehdä, niin se kortti itsessään toimisi langattomasti avaimena
ilman, että sitä tarvii hieroa tuohon B-pilariin tai että ilman, että se tarvii tänne kojelautaan johonkin hyvin epämääräiseen kohtaan laittaa, kun lähdetään liikkeelle. Vaan se itsessään voisi se kortti jo langattomasti toimia. Yksi itseäni hyvin paljon ihmetyttävä asia on tässä tämä matkapuhelimen laturi. Eli tässähän on 2 puhelimen langaton lataus ja siitähän on tosi paljon hyötyä siinä vaiheessa, kun ei ole langatonta latausta puhelimessa. En tiedä, onko kaikilla muilla Tesla-kuljettajilla sitten langaton lataus, mutta meidän perheessä on 5 puhelinta, yhdessäkään ei ole langatonta latausta, niin tämähän on tosi kätevä paikka sitten pistää puhelin lataukseen, eli siihen käytännössä sitten joutuu täältä vetämään piuhan, ja siinä vaiheessa kun laitat piuhan ja se piuha on tässä, niin se puhelinhan ei mahu tähän enää pystyasennossa, vaan se pitää olla poikittain, jonka jälkeen siihen sopii enää 1 puhelin. Muutenkin tämä niin kuin puhelimen laturin sijainti on minun mielestä ihan järjetön, ottaen huomioon, että tässä autossa ei ole edelleenkään Android-autoa tai Applen CarPlaytä. Eli aina kun minulle tulee jatkuvasti joku WhatsApp-viesti tai muu puhelimeen, niin me joudun käytännössä täältä ottamaan sen puhelimen, pikkusen jopa kurottamaan, että me yllän sen tuosta selkänojalta tai kädellä ottamaan ja sen jälkeen ottamaan käteen ja kädessä pitämään puhelinta, jos me haluaa WhatsApp-viestin lukea. Aivan järjetöntä, että sitä ei edelleenkään saa sitä CarPlayta tai Android-autoa tähän autoon, eli pystyisi sen puhelimen tiedot saamaan tänne. Onhan täällä toki sitten, että täältä kautta löytyy puhelimen tiedot niin kuin Elon Muskin mielestä, eli sieltä löytyy tekstiviestit. Tekstiviestiähän tulee lähinnä postilta silloin, kun on paketti saapunut, mutta eihän niitä kukaan niin kuin muu enää käytä nykypäivänä mihinkään viestintään. Aika monta on ihmetyttänyt tämän auton hanskalokeron avaus, joka ei suinkaan ole tässä minkäänlainen mekaaninen painike tai nappula, vaan se pitää avata täältä kosketusnäytön kautta. No joo, minä ymmärrän, että se on melko varmasti sen takia, että täältä hansikaslokerosta löytyy sitten nuo auton Sentry-järjestelmän tekemät tallenteet esimerkiksi, eli jos joku murtautuu tänne autoon, niin lähtökohtaisesti hän ei saa helposti tuota hansikaslokeroa auki, ilman että hän saisi tähän autoon virrat päälle, jotta voisi sitten ottaa sieltä muistitikun mukaan ja sitä kautta hävittää todisteet siitä omasta murtautumisestaan. Mutta kyllähän nyt tämmönen, jos niin kuin joku sen tietää, että siellä ne on, niin aika varma on, että lähtee kyllä niin sanotusti ilman sorkkarautaa auki sitten tarvittaessa tuo hanskalokero. Että aika olematon hyöty on siitäkin. Ja se olisi jopa parempi ratkaisu sillä tavalla, että jos autossa ei ole virrat päällä, niin siellä menisi jonkunlainen sulki ja salpa sitten kiinni, että se olisi ikään kuin lukittu mekaanisesti vielä nykyistä vahvemmin silloin kun se auto ei ole virrat päällä, eli jos auto on murtauduttu. Erään EU-direktiivin mukaan kuljettaja ei saa nähdä, tai kuljettajan nähtävillä ei saa olla esimerkiksi videoita tai muita tällaisia kuljettajan keskittymistä mahdollisesti häiritseviä tekijöitä silloin, kun ajetaan autoa. No Teslahan näyttää tässä keskustietokoneessa sitten tällaisen visualisoinnin siitä, että millä tavalla tämä auto nyt sitten havainnoi tätä ympäröivää liikennettä ja muita autoja ja muita liikenteen käyttäjiä. Ja kyllähän tämä on parasta viihdettä suunnilleen, mitä tästä autosta löytyy. Siellä on aika monta kertaa löytynyt erinäköisiä hupia, kun on katseltu, miten se tulkitsee. Esimerkiksi, että siellä joku polkupyöräilijä näytetään roskapönttönä tai milloin mitäkin tällaisia erikoisuuksia sieltä näytöltä. Minun mielestä aika erikoista, että tähän niin kuin ylipäätään tuodaan tällainen ajamisen ja ympäröivän liikenneympäristön visualisointi, josta nyt lähtökohtaisesti minun mielestä ei ole kovinkaan paljon hyötyä kuitenkaan kuljettajalle. Mutta kyllä se tosiaan sitä keskittymistä sitten jonkun verran vaatii, että jos niin kuin rupeaa vähänkään tuohon silmä tarttumaan. Jos vähänkään on lueskellut noita eri keskustelufoorumeita tai muita tällaisia intoilijoiden kirjoitteluja aiheesta, niin on varmaan kuullut, että tämä Teslan autopilottihan on suunnilleen parasta sitten siivutetun leivän. Ja henkilökohtaisesti kyllä suuresti ihmettelen, että minkä takia jonkun mielestä tämä olisi jollain tavalla parempi kuin kilpailijoiden tämänhetkiset tuotteet. Saatika, että tällä olisi edes turvallista suurimmaksi osaksi ajaa. Eli tässä meidän autossahan on tämä Teslan perustason autopilotti, jossa on tällainen kaistallapitoavustin ja aktiivinen vakionopeuden säädin.
Ja jo niiden toiminta on tällä hetkellä täysin lapsen kengissä. Eli jos laitan tästä nyt vakionopeuden säätimen päälle, no nyt esimerkiksi niin minulla oli 74 vauhtia ja auto tunnisti, että tässä on 80 nopeusrajoitus, niin se lähti tietysti suoraan kiihyttämään tuohon 85, eli on säätänyt sinne, että se ottaa 5 ylirajoituksen, kun renkaissa on pikkusen kuitenkin mittarivirhettä. Mutta lähtökohtaisesti, jos kuljettaja laittaa vakkarin päälle, niin se ei välttämättä tarkoita, että haluaisin, että kiihytetään nopeutta semmoinen 10 kilometriä tunnissa lisää. On erikoinen tulkinta, että se on niin kuin oletusarvosta tässä autossa, että nyt kun laitoit vakkarin päälle, niin haluat varmaan mennä nykyistä kovempaa. Yleensä se kytketään silloin, kun halutaan mennä sitä samaa nopeutta. No erityisesti sitten, kun laitetaan tuo kaistallapito avustin, eli niin sanottu automaattiohjaus päälle, no se toimii ihan ok. Esimerkiksi tässä tapauksessa pitää muuten tosissaan puottaa tuota nopeutta, että se lähde taas kaahaamaan niin sanotusti, kun tääkin on 80 nopeusrajoituksella varustettu tie, mutta on sen verran mutkainen, että kyllä tässä mettään mennään, jos 85 ajetaan. Ainakin sen 2 kertaa olisi tämä auto mennyt jo lunastukseen, jos en olisi itse puuttunut tähän automaattiohjauksen toimintaan. Tää olevinaan pystyy ajamaan tämmöisiäkin suhteellisen mutkaisia teitä. Näissä ei vielä, no nyt otettiinkin näköjään tämmönen ylimääräinen skitsofrenia-kohtaus, eli näitähän tälle Teslalle tulee, vaikka nytkin oli vaan vakionopeuden säädin päällä. Sopivasti tulee sivusta päin auringonpaiste ja tuommoisia auringon ikään kuin viiruja tiellä, niin kun se perustuu pelkästään kameraan eikä siinä ole mitään tunnistimia, niin tää raukka tulkitsi, että siinä oli joku este tiellä. Ja päätti sitten hetkellisesti vetää liinat kiinni ennen kuin sitten annoin vähän kaasua, että eiköhän nyt ajeta ihan normaalisti tätä tietä eteenpäin. Eli tämmöisiä haamujarruttelujahan tämä auto tekee kelistä riippuen. Saattaa olla, että jos on sopiva keli ja auringonpaiste on niin kuin nätin tasasta, niin ei se tee välttämättä niitä ollenkaan. Mutta niin kuin esimerkiksi nyt ajetaan tosiaan tälle vähän iltamyöhäisellä, että aurinko jo matalalla ja tulee puista tuommoisia varjoja koko ajan pitkin tietä, niin tämähän vetelee jarrutuksia aina milloin huvittaa. Ei oikein vakuuta, ja tosiaan näitä hamujarrutuksia tulee kelistä riippuen, joskus ei ollenkaan, joskus saattaa olla, että niitä tulee muutaman kilometrin välein. Ja kun se autopilotti ajaa keskellä kaistaa koko ajan, riippumatta onpa siinä keskellä kaistaa vaikka syvät ajourat, jotka on sillä hetkellä täynnä vettä, niin se on suorastaan vaarallista, että se auto ei ymmärrä väistää niitä ajourien keskellä sijaitsevia syviä lätäköitä, mitä nyt valtaosa autoilijoista kuitenkin ymmärtää, että ei kannata vesiliirtoa hankkia sitä autoa niissä syvissä lätäköissä. Yksi sellainen erityisen hankala olosuhde tuolle automaattiohjaukselle tuntuu olevan sellainen tilanne, mikä Suomessa, ainakin täällä meillä Pohjois-Karjalassa, toteutuu aika usein. Eli tieltä kääntyy vasemmalle risteys ja tie on levennetty siitä risteyksen kohdalta sillä tavalla, että oikealta voi tarvittaessa ohittaa sen vasemmalle kääntyvä autoilija. Ja tämä Tesla automaattiohjaus kiertää joka ainoa kerta sen levennetyn tieosuuden siitä keskeltä sitä leveää tietä. Yksi semmoinen selkeä ongelma tässä automaattiajossa on tuo nopeuden muuttuminen. Eli kun laitan autopilotin päälle ja lähden tuosta ajamaan ja ajon nopeusrajoitus muuttuu esimerkiksi 100–80, auton näytöllä näkyy, että siellä on 80, mutta yhtäkkiä auto saattaakin sekunnin päästä niin pompauttaa vauhin johonkin 105 esimerkiksi, missä se nyt olisi aikaisemmin ollut. Eli se tunnistaa, että tässä pitäisi ajaa hiljempaa, se hetkellisesti ajaa ja sitten se yhtäkkiä nousee se nopeus. Teslalla löytyy jostain käyttöohjekirjasta kuulemma joku ympäripyöreä selitys, että tämä johtuisi jotenkin siitä, että Tesla oppii siitä, että miten tavan ihmiset ajaa. Minä en ole kenenkään nähnyt ajavan silleen, että jos ne jarruttaa siihen 80 nopeusrajoituslätkälle, niin ne sitten lähtisi täysillä kiihyttämään heti sen nopeusrajoitusjätkän jälkeen, koska siinä heti kohta sen lätkän jälkeen on sitten se nopeuskamera, joka ottaa valokuvan ja lähettää sitten terveiset kotiin sitä kautta. Niin ihan täyttä paskapuhetta, kyllä se on ihan pelkkä bugi tässä järjestelmässä, joka sen aiheuttaa, eikä mikään ihmiskuljettajien Teslalle opettama paha tapa, mikä tietysti olisi hirveän kaunis ajatus Teslan kannalta. Yksi sellainen, mikä on itteni ihan yllättänyt, että tästäkään ei kukaan ollut etukäteen maininnut missään foorumilla, mutta
Tämä auton navigaattorihan on ihan niin kuin välillä täysin surkea hakemaan oikeaa reittiä johonkin kohteeseen. Eli esimerkkinä niin on kerran lähdetty tuolta kotipaikalta ja pistetty, että lähdetään Kouvolan suuntaan, ja navigaattori oli sitä mieltä, että heti ensimmäistä risteyksestä lähdetään oikealle ja kierretään sellainen ylimääräinen 30 kilometrin mittainen lenkki. No sitten kun käännyttiin vasemmalle, niin kun tiedettiin, että siitä täytyy kääntyä, niin autolla meni sellainen muutaman kilometrin matka, kun oli vielä sitä mieltä, että tein nyt ihmeessä U-käännös. Ja sitten kun lopulta se navigaattori tajusi, mistä kautta halutaan ajaa, niin sen jälkeen hävisi 28 kilometriä matkaa ja muistaakseen puolisen tuntia matka-aikaa siitä. Eli ei ollut ihan optimaalinen reitti, mitä se oli siihen hakemassa. No toinen esimerkki tämmöistä ihmeellistä tilanteesta oli viimeksi eilen. Mentiin tuolta Kehä kakkoselta, olikohan se nyt ykköstietä pitkin, kun mentiin tuohon Kehä ykköselle, ja siitä sitten haluttiin lähteä Kehä ykköstä itään. Niin auto oli sitä mieltä, että kannattaa ensin lähteä Kehä ykköstä länteen ja vetää seuraavassa rampissa U-käännös ja sitten pääsee vasta sinne idän suuntaan. Eikä suinkaan niin, että olisi ajettu se 200 metriä suoraan ja käännytty suoraan sinne Kehä ykköstä itään. Yksi aika huvittava tilanne oli tuon navigaattorin kanssa sellainenkin, kun tuosta Outokummun keskustan läpi oltiin ajamassa ja mentiin vähän niin kuin sitä kylän pääraittia pitkin, oltiin tulossa tuohon Kuopion tielle päin takaisin, niin auto oli sitä mieltä, että sen sijaan, että olisi jatkettu 30 metriä suoraan sitä pääraittia ja käännytty liikenneympyrästä oikealle, niin olisi kannattanut oikaista siitä torin läpi. Eli kartassa se on tietysti niin kuin tienä ihan samalla lailla kuin se pääraittikin, niin se on tie siinä ja olisi varmaan oikaissut jonkun 10 metriä se torin läpi oikaiseminen, mutta lähtökohtaisesti itsellä ei tule mieleen, että lähdetäänpä tuosta torin läpi oikaisemaan. Ja nyt kun tuolta lukee, niin siellä on fanipojat odottamassa ihan vesikielellä niin sanotusti, että Teslalta tulee suuri ja mahtava full self-driving, jonka Elon Musk lupasi ensimmäisenä tuleva jo vuonna 2017 vai 18 vai 19. Joka tapauksessa monta vuotta sitten jo piti olla sellainen tilanne, että nämä Tesla-autot ajaa robottitaksina yksinään ilman ihmiskuljettajaa pitkin kyliä. Herranen aika, kun ei tämä auton navigaattori edes löyvä perille ilman, että se eksyy jatkuvasti kymmenien kilometrien pituisille ylimääräisille lenkeille. Ja sitten niin kun jatkuvasti tehdään hätäjarrutuksia. Jos tätä ihminen ohjaisi, niin tämäkin auto olisi mennyt jo vähintään 2 kertaa mettään. Kyllä tästä on vielä vuosien matka siihen, että tämä auto pystyisi ajamaan yksinään edes suljetulla alueella. Saatikka, että tämmöistä kannattaa liikenteeseenkaan päästä omillaan kulkemaan. En ole henkilökohtaisesti laittanut omia eurojani siihen, eli en ole ostanut sitä FSD-pakettia, joka on ihan just tulossa. Enkä kyllä todennäköisesti tule ostamaankaan ennen kuin se jonakin päivänä valmistuu. Veikkaan, että tästä autosta on aika jättänyt siinä vaiheessa. Tuosta pelkkään kamerakuvaan perustuvasta automaattiajosta muutenkin on hyvin skeptinen, että se tulee koskaan ikinä milloinkaan toimimaan Suomen olosuhteissa, koska meillä on täällä talvi. Se FSD nyt ei ole tämän videon pääpointti, vaan se pointti on, että tämän auton edes vakionopeuden säätimeen saati tuohon kaistallapitoon ei voi täysin luottaa läheskään kaikissa tilanteissa. Tulee ihan tarpeettomia haamunjarrutuksia. Auton ei voi kaikilla tieosuuksilla antaa itse ohjata, muuten se karkaa mettään. Että siihen kannattaa varautua, jos tällaista autoa hankkii. Tältä Teslan keskustietokoneesta löytyy ainakin 3 eri kohdasta arvio siitä, että minkälainen kantavuus tässä autossa on jäljellä. Eli esimerkiksi tästä näytön yläreunasta löytyy. Sitten jos tähän laitetaan joku kohde, niin se kertoo, että paljonko siellä perillä tulee olemaan. Ja sitten jos mennään täältä valikosta katsomaan energiatasoa, niin sieltä löytyy vielä live-ennuste siitä, että mikä se varaustaso tulee siellä perillä olemaan. Ja nämä kaikki 3 arviota on täysin ilmeisesti toisistaan riippumattomia, sillä parhaimmillaan ne saattaa kymmeniä kilometrejä heittää keskenään siitä, että mikä se tämänhetkinen akun kantama on ja mikä se tulee sitten olemaan siellä perillä. Et siinäkin taas se niin kuin ylivertaisuus, voihan se olla, että se on paremmin kuin jollain muulla, mutta ei tääkään nyt ihan valmis ole.
Teslalla on tässä autossa sellaisia useampia vähän niin kuin ajattelemattomuuksia minun mielestä siinä, että miten tietyt toiminnot toimii. Esimerkkinä otan valot. Eli nyt jos haluan valot päälle, esimerkiksi kun ajan, no niitähän ei tietenkään suoraan saa mistään katkaisijasta, koska eipähän sille ole tietenkään voinut fyysistä katkaisijaa tehdä. Helpoin tapa, millä itse ne yleensä laitan päälle, niin väläytän pitkiä valoja, jolloin tähän näytölle tulee sitten valinta, mistä saa laitettua ajovalot päälle. No nyt kun ne on laitettu ne ajovalot päälle, jos pysäytän auton, poistun autosta, se menee lukkoon, niin ajovalot jää päälle. Näytölläkin lukee, että kun ajovalot on laitettu manuaalisesti päälle, niin ne jää päälle. Eli jostain syystä auto olettaa, että me haluan jättää valot päälle, kun me poistun autosta. Vaikka niin kuin muissa autoissa on nimenomaan erilaisia muistutuksia, että hei, sinä poistut autosta, että laita ihmeessä valot pois päältä, niin Tesla vaatti, että ai joo, sinä halusit valot päälle, kun sinä laitoit ne 2 tuntia sitten ajon lähtiessäsi päälle, niin sinä varmaan haluat, että ne jää päälle. En ymmärrä, mihin perustuu. No kaiken huippu on se, että sitten kun sillä autolla on oltu pysäkissä ja auto on ollut ovet lukossa, valot on ollut päällä, lähdet seuraavan kerran ajamaan, niin sit se sammuttaa ne. Sitten sä ajattelet, että no nyt sä lähdet ajamaan, että se nyt enää tarvii valoja, niin laitetaan pois päältä. Tämähän on pikkusen reilusti raivostuttavaa, erityisesti siinä vaiheessa, kun ajelet perävaunun kanssa. Eli tässä autossahan on erikseen tämmönen perävaunun mode, eli vetotilaa, kun laitetaan perävaunu perään, niin sitten voidaan laittaa täältä tietokoneelta vetotila päälle, ja auto toki yleensä tunnistaa sen itsekin, jos on pistorasiaan kytketty perävaunu. Mutta vetotila vaikka on päällä, niin siitä huolimatta takavalot ei pala. En tiedä sanotaanko nyt ihan suoraan laissakin, mutta ainakin itse lähtisin siitä, että jos peräkärri on perässä, niin varsinkin silloin on kyllä autossa takavalot oltava päällä. Tässä joku aika sitten käytiin asuntovaunun kanssa reissussa ja ihan muutaman kerran meinas pikkusen hermo mennä siihen, kun lähit esimerkiksi camping-alueelta, sanotaan nyt vaikka Rovaniemen matkaparkista lähettiin ja tökkäsin siinä heti ensimetreillä, aloin jo tottua siihen, niin tökkäsin valot päälle, ajettiin siihen puomille. No sit minulla oli kännykässä se koodi, millä minun piti saada se puomi auki, joten poistuin kännykän kanssa autosta. No autohan tietenkin sammui siinä vaiheessa, totta kai sen piti sammua. Ja kun lähdin ajamaan, niin auton valot tietenkin päätti, että no nyt kun se poistui autosta, auto sammutettiin, se tuli takaisin, niin totta kai ne valot piti sammuttaa siinä vaiheessa, eli laitan sitten uudelleen ne päälle. Ja kun tähänkin olisi niin helppo ratkaisu, käytettäisiin osa tästä näyttöpinta-alasta, missä nyt tällä hetkellä on tää ihme pelleily, missä aina arvotaan, että onko tuo nyt roskapönttö vai onko se Fiat Punto vai mikä se on tuo tuossa vieressä oleva asia. Niin laitettaisiin osa tästä, pehitettäisiin vaikka jonkunlaisella yksinkertaisella virtavalikolla, missä näkyisi koko ajan esimerkiksi, että kun me poistun autosta, jätä ilmastointi päälle, siinä suoraan sille nappi. Tai vaikka, että minä haluan nyt valot päälle, niin minä saan ne suoraan tuosta, eikä sille, että minun tarvii aina etsiä ne jostain valikon kautta. Eli jos niitä fyysisiä nappeja jätetään pois ja sitten sulla on tämmönen melkein 16 tuuman kosketusnäyttö, niin emme kyllä ymmärrä, että minkä takia useampi niistä selkeästi jatkuvasti tarpeellisista painikkeista niin ei ole ihan koko ajan näkyville ja läsnä tässä näytöllä. Sekin just, että kun mennään vaikka kauppaan ja lapset jää autoon, niin tällä hetkellä pitää sitten kun pysähytään, niin napauttaa tuosta ilmastoinnin kuvakkeesta ja sen jälkeen tuosta reunasta löytyy painike, josta saa jätettyä autoa ilmastoinnin päälle. Lähtökohtaisesti, jos minä pysähdyn, niin eikö tämä tietokone voisi ymmärtää sen, että nyt se saattaa haluta tehdä semmoisen valinnan, kun laittaa sen ilmastoinnin esimerkiksi päälle, eli näyttää vaikka semmoisia oletusarvoisia toimintoja, mitä autosta poistuttaessa saatetaan usein käyttää. Niin eikö niitä esimerkiksi voisi tuoda tähän näytille? Sen sijaan se vaan näyttää tuossa, että no nyt olet parkkipaikalla ja tuossa kohti olet karttaa, että niin kun valtavan kokoinen näyttöpinta-ala täysin hyödyntämättä siinä kohtaa. Yksi hyvin ilmeinen puute, joka on tullut Teslan tavasta säästää kaikessa mahdollisissa valmistuskustannuksia, on nämä keskikonsolin laatikot. Täällähän on 2 kappaletta tämmöisiä syviä laatikoita, mihin saa ihan hyvin kyllä mahtumaan tavaraa, mutta aika heikosti käyttökelpoisia siinä vaiheessa, jos siellä ei ole mitään niin kuin hyllyjärjestelmää, vaan ne on tosiaan tämmöiset syvät laatikot, minkä pohjalle joutuu täältä pikkusen kurottelemaan, että yltää.
Sama homma täällä takana, mutta täällä oikeastaan näkyykin se, että mitä näille pitäisi tehdä. Eli tähän on suunniteltu jo valmiiksi, että tähän tulee tämmöinen pieni laatikko, mutta sitä ei kuitenkaan toimiteta sitten mukana. Se pitäisi Teslalta erikseen ostaa, taitaa maksaa 40 €, jos ostat kumpaakin näistä tämmöisen pienen laatikon. No minä nyt esimerkiksi on 3D-tulostimella nämä tehnyt, että ei tarvinnut Teslalta ostaa muutamalla kympillä laatikoita, mutta jotenkin tuntuu hyvin ihmeelliseltä, että eihän nämä niinku ole. Se on vähän sama kuin myös jääkaapin, josta puuttuu hyllyt. Ja kyllähän sinne saa tietysti tavarat kylmään, mutta ei se kovin käytännöllistä ole ilman niitä hyllyjä. Yksi tämmöinen vähän erikoisempi ominaisuus tässä autossa, josta tulee taas mieleen, että onko nämä auton suunnittelijat ennenkin jotain autoja suunnitellut, vai olikohan nyt ensimmäinen kerta, niin etu- ja takapenkkien välissä tältä etupenkkien alta on tämmöinen valmis onkalo niin sanotusti tuonne etupenkille. Elikkä lapsilla esimerkiksi kun tänne lattialle joku vesipullo tai muu juomapullo jää, niin sehän pyörii täältä lattian kautta sitten tuonne kuljettajan jalkatilaan ja lopulta johonkin polkimien alle, mikä nyt voi parhaimmillaan olla hyvinkin vaarallista. No sen lisäksi täällä lattiassa on sitten tämmönen ilmanvaihtokanava, josta kautta tulee tänne takajalkatilaan sitten tuo ilmanvaihto. Ja siihen ei ole sitten suotta laitettu mitään ritilää. Siinä on tuommoinen avoin kaukalo, kotelo suoraan auton lattiassa, jos ei ole mitään ritilää. Ja on jo meilläkin yhden kerran löytänyt sieltä semmoisen jonkunlaisen karkkilaatikon, joka oli hautautumassa tuonne ilmanvaihtokanavan sisälle. Että tuohonkin on nähnyt, että on netissä porukka 3D-tulostimella tehnyt ritilöitä eteen, mutta onhan tuo nyt aika lapsellinen puute tämän hintaluokan autossa, että jalkatilassa on ensinnäkin pääsy tuonne eteen ja siksi toisekseen sieltä vielä saattaa joku roska karata tuonne ilmanvaihtokanavaan, jota ei sitten saa pois kuin purkamalla koko auto tuhannen palasiksi. No yksi mikä taas jakaa mielipiteitä on tämä Teslan käyttöliittymä, eli joidenkin mielestäni tämä on parasta ikinä. Jotkut jopa kuvittelee, että tämä kosketusnäyttöjärjestely olisi tähän tehty sen takia, että se olisi parempi käytettävyydeltään. Tämähän on tehty tähän sen takia, että se on halpa valmistaa. Eli jokainen nappula, mikä täältä saadaan vähennettyä, maksaa sen muutaman dollarin, sille piuhotukset, sen asentaminen, sen reijän tekeminen tuohon kojelautaan, kaikki maksaa. Se, että se on kaikki siirretty, koko se käyttöliittymä tähän kosketusnäyttöön, niin se on vain ja ainoastaan kustannusteknisistä syistä. Ja yllättävän hyvin se toimii sillä tavalla, että kyllä tämän kanssa niin kuin ihan hyvin tulee toimeen, mutta kyllähän tässä muutama semmoinen kohta, missä ihan selkeästi olisi hyvä, jos siihen saisi mekaanisen katkaisijan. Esimerkiksi pyyhkijöiden toiminnallisuudet ja ajovalojen toiminnallisuudet. Eli valojen päälle laitto just niin on vähän semmoinen, niin kuin joutuu sen kanssa vähän askartelemaan. Ja sitten samaten nämä pyyhkijöiden tihkutoiminnot ja muut, niin kyllä niissä pitäisi joku manuaalinen säätö olla. Kyllä niitä sen verran usein joutuu säätämään. Näiden pyyhkimien ja valojen automaattisäädöissähän ei sinänsä olisi mitään pielessä, jos ne toimis aina niin kuin niiden pitäisi toimia. Mutta tässä autossa esimerkiksi niin tuo pyyhkijöiden automaattinen nopeuden säätö perustuu pelkästään ja vain ja ainoastaan tuohon kamerakuvaan, koska niitä tunnistimia erillisiähän ei edelleenkään ole haluttu laittaa. Ja koska se perustuu kamerakuvaan, niin riittää, että siihen jää sopiva pieni tahra tuohon kameran kohdalle, niin pyyhkijät rullaa sitten ihan koko matkan. Ja on käynyt jo pari kertaa itsellekin silleen, että on oltu jossain reissussa ja on joku ötökkä tai muu tarttunut sopivasti tuohon tuulilasiin tuohon kameran kohdalle ja sen jälkeen sitten niin käytännössä ei ole voinut edes vakionopeuden säädintä käyttää, koska koko ajan kuivaa lasia hankaa pyyhkijät tuossa ja ei viiti kuluttaa tuota tuulilasia ihan naarmuille. Ja kyllä se vähän tyhmältäkin näyttää, kun tulee vastaan autoja ja keskellä kuivaa päivää, niin jollain pyyhkijät rullaa koko ajan. Eli ihan ilmiselvää on, että on tilanteita, joissa ne pyyhkijät ei toimi oikein. Osalla autoilijoista tuntuu olevan vielä vähän niin kuin enemmän niitä, eli todennäköisesti siinä on joku sellainen homma, että niiden kameroiden kalibroinnissa on pientä haastetta ollut Teslalla ja sitä kautta tuntuu, että toisilla ne
Toisilla ne pyyhkijät rullaa ihan koko ajan, vaikka kuinka putsailisi tuulilasia paremmin. No aika moni puolustelee tämmöisiä mekaanisten katkaisijoiden puutetta sillä, että tähän voi jälkiasentaa, eli lisävarusteena itse ostaa fyysisiä painikkeita, jotka sitten voi ohjelmoida tekemään mitä tahansa. No joo, kyllä se varmaan sitten niin kuin auttaa, mutta eihän se sitä tarkoita, että tämä niin kuin tuote olisi sen parempi uutuuttaan, jos sen voi jollain lisävarusteella korjata sen puutteen, mikä tässä on. Et se on vähän sama kuin, että jos ostaa jonkun urheiluauto, jossa on liian vähän tehoa ja sitten toinen tulee sanoa, että no voihan sitä virittää. No voihan sitä virittää tietysti, mutta se niin kuin ei paranna sitä tuotetta, minkä Tesla on tehnyt, että sen voi jollain kolmannen osapuolen jälkiasenteisella varusteella sitten parantaa tai korjata sen käytettävyyden sille tasolle, millä sen pitäisi olla jo ihan suoraan Teslalta tehtaalta tullessaan. Teslahan jossain vaiheessa siirtyi tämän Yn ja kolmosen kanssa ymmärtääkseni ainakin niin pois tämmöisistä oikeista etäisyystunnistimista, esimerkiksi pysäköintitunnistimista, ja siirtyi tämmöiseen Tesla Vision-systeemiin, eli kaikki nämä pysäköintiavustimetkin toimii sitten jatkossa pelkän kamerakuvan varassa. Ja täytyy sanoa, että tällä hetkellä ainakin tässä autossa niin niistä ei ole käytännössä yhtään minkäänlaista lisäarvoa yhtään missään pysäköinnissä. Kamerakuva, jota tämä pysäköintijärjestelmä käyttää, niin ensinnäkin se kuvataan tästä tuulilasin yläreunasta peilin takaa. Ja siitä kohti tietysti kun katsotaan, niin eihän ensinnäkin tuohon keulan eteen niin pystyy edes näkemään. Siinä on joku metrin verran varmaan sitä katvealuetta, mihin se kamera ei pysty edes näkemään. Eli vaikka ne nyt minkälaisia koodinpätkiä sinne virittelisi, niin jos esimerkiksi siinä auto edessä pötköttää koira tai kissa tai jotakin muuta tämmöistä estettä, minkä päälle ei olisi soveliasta ajaa, niin tämä kamera ei kyllä sitä pysty näkemään, vaikka siihen laitettaisiin minkälainen ohjelmistopäivitys tulevaisuudessa. No mikä tässä pysäköintiavustimessa sitten käytännössä häiritsee, niin useamman kerran on käynyt silleen, että jos auton takana on joku varjo, esimerkiksi niin kuin nyt tässä tullaan, niin siinä on varjo takana. Tällä kertaa se tulkitsi se ihan oikein, että siihen varjoon nyt ei törmätä. Useamman kerran on käynyt sillä tavalla, että auto on sitä mieltä, että nyt pitäisi pysähtyä, vaikka tässä on 10 metriä tyhjää pihamaata vielä perässä. Kun siinä on joku sopiva varjo tai tien halkeama tai joku muu tämmöinen. No vähintään tässä vaiheessa sitten, kun tullaan tämmöisen pihamaan reunaan, jossa alkaa heinikko, niin yleensä auto vetää viimeistään siinä vaiheessa jonkunlaisen kilarin, niin kuin nyttenkin on sitä mieltä, että ei missään nimessä voi tuohon alueelle ajaa, vaikka nyt itse näen esimerkiksi, siinä on kuorma-auton renkaan jälkiä ihan reilusti, että tänne on päivittäin joku kuorma-auto on pysäköinyt, eli ihan ok on vielä peruuttaa, jos haluaa. Ja eteenpäin vastaavasti sitten taas niin kun se pyrkii arvioimaan, että missä kohti on esimerkiksi kanttikivi, kun ajetaan jossain parkkipaikalla parkkiruutuun, niin täällä alkaa vinkumaan ja huutamaan nuo parkkitutkat, että nyt ollaan törmätty johonkin. Monesti on käynyt sille, että se näyttää, että olisin ajanut kanttikiven päälle sille, että kanttikivi olisi jo tuossa etupyöriä vasten. Ja kun on itse silleen niin kun en arvioinut sen etäisyyden ja nousee autosta, niin etupuskurin edessä on vielä 10 senttiä tyhjää. Eli ihan täysin yhtä tyhjän kanssa tuolla niin kuin tämänhetkisellä pysäköintiavustimella niin ei tee käytännössä yhtään mitään. Minun mielestä yhtään missään tilanteessa. Ja just se, että taaksepäin se joskus toimii ihan hyvin, mutta kun taaksepäin kun laitetaan pakki päälle, niin näkee videokuvan, niin se toimii 100 kertaa paremmin kuin tuo pysäköintitutka missään tilanteessa. Niin ihan täysin yhtä tyhjän kanssa. No sitten voi tietysti joku sanoi, että se on Teslalla kesken viedä se koodi, että siihen tulee jossain vaiheessa parannuksia. Voi tulla, että siihen tulee jotain parannuksia, mutta ei se tällä hetkellä kyllä lämmitä yhtään mieltä, että jos sillä pyyhkäisee johonkin esteeseen törmää tai sitten yrittää tällä hetkellä pysäköidä tätä autoa johonkin, niin se ei juurikaan lämmitä, että jonakin päivänä siihen saattaa tulla päivitys, että se toimii paremmin tuo pysäköintitutka. Aika monessa arvostelussa tuolla netissä, kun lukee näitä koeajoja tästäkin autosta, niin todetaan, että on pintakovuutta liikaa jousituksessa. No
sen on esimerkiksi Tesla jossain vaiheessa nyt sitten korjannut sen tilanteen, eli jousitusta heilahduksen vaimentimien jäykkyyttä on pehmennetty ja sitä kautta tällä hetkellä niin minun mielestä ihan mukava ajettava, ei ole minun mielestä mitään ongelmaa siinä. Mutta siinäkin piilee taas yksi näitä Teslan niin kuin ihmeellisyyksiä, että ostajille ei edes kerrota, että tehdään tiettyjä muutoksia siihen autoon. Eli esimerkiksi nyt Amerikassa valmistettuihin Tesla Model Y on muutettu runkorakennetta sillä tavalla, että siellä ei enää olekaan irtonaisista peltikäikäleistä hitsattu runko, vaan siellä yksittäisestä isosta alumiinivalusta tehty runko. Ja no Tesla tietysti varmaan ajattelee ja perustelee asiaa sillä, että se on asiakkaalle ihan se ja sama minkälainen runko siellä on. Mutta ei se välttämättä kaikille asiakkaille ole esimerkiksi se, että jos sellainen auto kolaroidaan, niin sitähän ei sitä runkoa sitten vaiheta, että se on sen verran kiinteästi siihen muuhun korirakenteeseen liitettynä, että se on sitten kyllä kerralla lunastuksessa, jos se runko vääntyy. No joo, ennen sitä on tietysti tietynlaisia törmäysvyöhykkeitä, että ei se ihan herkästi väänny, mutta että siinä vaiheessa kun se vääntyy, niin se on sitten kerralla lunarissa se kyseinen kori. Ja sitä kautta niin joku ostaja varmaan haluaisi tehdä sen päätöksensä ihan itse, että onko se hänelle merkityksellistä, että siinä on tämmöinen iso valmistustekninen muutos tehty. Mutta tällä hetkellä sitä ei pysty tekemään, kun Tesla ei kerro, että sellainen muutos on tehty, vaan se ihan vaan tekee näitä muutoksia omapäisesti ja sitten jossain vaiheessa, kun innokkaat ihmiset tutkii ja purkaa niitä autoja, niin huomaa, että hei, täällähän tämmöinen muutos tapahtuu. Yksi, mikä itseäni häiritsee ehkä eniten näistä auton ominaisuuksista tämmöisessä päivittäisessä ajossa, on nämä penkkien materiaalit. Eli tähänhän on valittavissa joko mustat tai valkoiset sisustat. Ei puhuta mitään, että mitä materiaaleja ne olisi. No käytännössä ne on samaa materiaalia eri värisenä. Ja näähän on jotain vegenahkaviritelmää, mitä lienekään. On kyllä ainakin itselleni niin todella hiostava tämä penkki istua. Riippuu tietysti vähän, että minkälainen aineenvaihdunta kenelläkin on, että hikoileeko yleensä tämmöisestä penkistä. Mutta itselle se on aika ikävä, että vähänkään aurinkoisempi päivä, niin kyllä jos tässä 2-3 tuntia istuu, niin varmasti on selkämärkänä. Se on minun mielestä todella säälittävää, että tällaisen ei saa mitään muuta kuin tämmöisen hiostavan penkin nahkapäällysteellä, että lasken erittäin isoksi miinukseksi tässä autossa. Ja se on muuten sellainen asia, mitä itse esimerkiksi kun käytiin koeajamassa tämmöistä autoa, niin silloin oli sellainen keli varmaan ja sen verran nopea kuitenkin se koeajo, että en sitä niin kuin kiinnittänyt siihen huomiota. Mutta nyt kun tämän auton kanssa on elelty ja tällä ajeltu, niin on kyllä niin kuin ruvennut häiritsemään itteeni, että jos on tosiaan vähänkään lämpimämpi, aurinkoisempi päivä, niin kyllä minulla selkä hikoaa tässä penkkiä vasten koko ajan. Yksi sellainen kohde, mikä itseäni pikkusen häiritsee, kun mielelläni haluaisin, että tämä auto olisi mahdollisimman energiatehokas, niin on tuo lasikatto. Joo, se on aika hyvin tummennettu, että se helpottaa kummasti sitä, että ei sieltä ihan mahdottomasti lämpöä tule sisään, mutta kyllä sitä kuitenkin tulee ja kyllä me väittäisin, että se voi olla useamman prosentinkin, mitä se sopivalla kelillä vaikuttaa tähän auton kokonaisenergiatehokkuuteen, kun lämpöpumppu joutuu sitten kabiinia viilentämään. Että se on kyllä kanssa semmonen, että jos olisin saanut valita, niin olisin ottanut ilman lasikattoa. No on siinä kieltämättä se hyvä, että tämä lasikattohan tietysti nostaa tätä kattokorkeutta jonkun verran. Eli jos siinä olisi metallirunko ja peltilevy päällä ja verhoilu, niin sehän olisi todennäköisesti 5 senttiä matalampi tämä katto. Silti ihan riittävä. Ei silti olisi ongelma, että pääosuus kattoo, mutta kuitenkin, että kyllähän se korottaa sitä, että miten hyvin tänne mahtuu istumaan. Teslan valmistuksen laatuhan on yksi asia, mikä varmasti melko montaa Tesla-ostajaa mietityttää ja niin mietitytti itseänikin. Se oli yksi niistä syistä, minkä takia valitsin pieniakkusen valkoisen värisen Tesla Model Yn, joka on valmistettu Kiinan tehtaalla, koska semmoisen pienen oman selvittelyn perusteella niin vaikuttaa, että Kiinan tehtaalta tulee vähiten niitä valmistusvirheitä. Ja itselle nyt sattui tässä arpapelissä semmonen suhteellisen hyvä arpa, eli ainoa semmonen
itseäni häiritsevä kohta tämän auton valmistuksessa on tämä kuljettajan oven istuvuus. Eli hyvin selkeästi ovi roikkuu täältä takareunasta ja se on nähtävissä niin kuin kaikista saumoista, että oven asennus ei ole ihan täydellistä. No tässä autossahan tämä nyt ei mikään ihan mahdoton tilanne ole ja tämä on menossa takuukorjaukseen, että tuo oven asemointi sitten korjataan. Mutta se kuvastaa kyllä hyvin sitä, että sanotaan aika monelta tehtaalta, itsekin on aika monella autotehtaalla käynyt, niin siellä on sen tason laadun varmistus joka autolle, joka ainoalle autoyksilölle, että tällaisia oven asennuksia ei käytännössä pääsisi kyllä asiakkaalle asti menemään. Ja se on itse asiassa semmoinen asia, että mitä on katsellut noita Tesloja kuvia ja videoita netistä, niin itse en henkilökohtaisesti ostaisi yhtään ainutta Amerikassa valmistettua Teslaa. Vanhan sanonlaskun mukaisesti suuri maa ja suuret toleranssit. Mutta tämä on yksi semmoinen, mikä pitää tiedostaa, jos Teslaa ostaa, että se on pikkusen arpapeli, että minkä tason korin saumat siinä tulee olemaan. Ja osassa tuntuu olevan, että on ihan selkeitä maalipinnan virheitä, on roskia jäänyt maalipinnan alle ja niin edelleen. Ja ne on sellaisia, minkä kanssa sitten osa tuntuu olevan, että on joutunut vähän jopa neuvottelemaan Teslan kanssa, että meneekö ne edes takuuseen, vaikka nyt ihan ilmiselvää pitäisi olla, että maalipinnan alla olevat roskat on takuasioita. Mutta se on semmoinen, mikä joutuu vähän niin kuin tiedostamaan, että arpapeliä ja toivoa sitten, että sattuu yhtä hyvä tuuri edes kuin itselle, että ei ole kuin yksi ovi, joka tarvii sitten säätää vähän paremmin. Yksi mikä on tässä korin muotoilussa selkeästi epäonnistunut asia on tämä takaoven ja takakyljen ulkonema tänne taaksepäin. Jaha, auto päätti taas mennä lukkoon, kun on avain kuitenkin niin kaukana tuosta autosta. Mutta joo, eli tämä takakyljen muotoilu, joka sitten kerää kaikki mahdolliset kivet, mitä etupyörästä vaan lentää, niin tähän takaoven pintaan. Ja näistä kyllä sitten tuntuu aika monella maalit irtoavan hyvinkin nopealla aikataululla. No Tesla on NS korjannut tilannetta sillä, että näihin on asennettu kiveniskutapeippi. Omassa autossa esimerkiksi tästä etureunasta tämä kiveniskutapeippi on melkein 10 milliä ylhäällä tästä oven alareunasta ja takareunasta taas 5 milliä eteenpäin. Eli just se kaikkein pahin ja vaarallisin kohta, tämä oven ihan alareuna, mihin ne enin hiekka ja kivet osuu, niin se on käytännössä kokonaan suojaamatta. Samaten sitten se kaveri, joka on tämän roiskeläpän suunnitellut, niin tää pitäisi olla vähintään sentin leveämpi tänne ulospäin ja sitten jonkun sentin varmaan saisi olla matalammallekin. Tähänkin on huomannut, että muutama sanoi, että pitää laittaa Rally-Armorin jälkiasenteiset roiskeläpät, jotka maksaa vissiin jonkun 200–300 euroa. Ei ole taas minun mielestä semmoinen kohta, missä voi niinku puolustella autovalmistajaa sillä, että tämän voi korjata jälkiasentamalla siihen paremmat roiskeläpät. Kyllä tässä pitäisi olla kunnollinen roiskeläppä. Tai sitten esimerkiksi tämä helmamuovi voisi muotoilla siten, että se tulisi tästä alta ulospäin nimenomaan pitkältä matkalta, jolloin se suojaisi, että sieltä ei pääsisi nousemaan tänne niitä kiviä ollenkaan. Ihan selvä suunnitteluvika autossa, jota Tesla ei ole nyt halunnut ihan täydellisesti myöntää ja korjata, vaan sitä yritetään korjata sitten lätkimällä autoihin tämmöisiä sinne päin asennettuja kiveniskuteippejä. Tesla on valinnut laittaa tähän Model Y:hyn kaikkiin 4 oveen karmittoman ovirakenteen, eli ovessa ei ole karmia ollenkaan ikkuna ympärillä, vaan ikkuna on suoraan tässä sitten oven yläreunassa. Ja on varmaan jonkun mielestä tyylikäs ja hieno ratkaisu. Jos saisin valita, niin ehdottomasti jättäisin pois. Tällekin melkein väittäisin, että on kysymys valmistusteknisestä säästöstä. Eli säästetään taas yksi pintakappale peltiosa, mikä normaalisti stanssataan, ja sisempi peltiosa, joka stanssataan. Sekä sitten ikkunan täällä kiertävä tiiviste joka niin kuin kaikki on tämmöisiä säästöjä, mitkä jokaista autoa kohden tulee sillä, että jätetään se karmi kokonaan pois. Ja on yllättävän vähän näissä toistaiseksi ollut ongelmia. Muistan erään saksalaisen premium-merkin korjaamolla aika usein jouduttiin säätämään näitä karmittomia ovia, että ikkuna ei suhise täältä eikä sitten toisaalta korin kiertoliikkeiden mukana natise. Näissä on yllättävän vähän lukenut semmosista ongelmista.
eikä itselläkään ole ollut mitään ongelmaa, mutta aina kun on kysymys karmittomasta ovesta, kun tätä ovea lähdetään aukaisemaan ja ikkuna menee tuolla tavalla alas pikkusen, että se pääsee tuolta nätisti tiivisteen alta tulemaan pois, niin aina, riippumatta kuka sen on tehnyt, niin sopivalla kelillä tulee ihan 100% varmuudella jäätymään tämä tiiviste tuohon ikkunalasiin kiinni, jolloin sitten tämän oven aukaiseminen on vähän semmoinen, mikä sitten joko se rikkoo noita tiivisteitä tai sitten se ei normaalisti sieltä pääse muuten aukeamaan, mutta Suomen olosuhteissa niin ehdottomasti jättäisin tämmöiset karmittomat lasit pois. Ei varmaan lämpimissä maissa niin ole mitään ongelmaa, toimii ihan hyvin, mutta Suomessa en kyllä tämmöisiä mielellään olisi itse halunnut. Yksi mikä aika nopeasti rupesi itse raivostuttamaan, kun lähdin tällä autolla enemmälti ajelemaan, niin on tämän auton neuroottisuus siitä, että ollaan ajautumassa pois ajoväylältä. Eli nyt esimerkiksi tässä tiellä ei ole minkäänlaisia kaistaviivoja. No siitä huolimatta se ihan hyvin tunnistaa, että missä kohti suunnilleen pitäisi ajaa. Mutta se, että jos ajan pikkusenkaan tänne reunaan, niin jossain vaiheessa auto aina alkaa sitten välillä hyvin herkästi piipittelemään, että hei, nyt oot mennyt pois ajoradalta, että ajappa takaisin. Ja siksi aikaa kun se piipittää, niin esimerkiksi musiikki hiljenee ja muuta tämmöistä niin kuin pientä ärsykettä tulee. Ja se mikä siitä tekee ärsyttävän on se, että välillä saattaa olla, että kun se alkaa piipittää vilkaisen peilistä, niin saattaa olla 2-30 senttiä vielä matkaa siihen kaistaviivaan. Eli ollaan ihan reilusti siinä kaistalla, mutta siitä huolimatta auto alkaa piipittelemään, että nyt piti korjata ohjausta, kun meinasit mennä mettään. Ja sitten toisinaan taas, kun se niin kuin näyttää tuossa keskustietokoneellakin, että on ajautunut jo kaistalta kokonaan pois. Eli nyttenkin on niin kuin tietokoneen mukaan niin ajautunut metän puolen pyörät kokonaan pois kaistalta, niin se ei niin kuin tulkitse, että nyt tarvitsisi kuitenkaan korjata ohjausta. Eli on aika ailahtelevainen tuo, että milloin se sen tulkitsee, ja sitä kautta, niin jos on tottunut niin kuin esimerkiksi, että on syviä ajouria tiessä ja ei halua niissä ajourissa ajaa, niin silloin tuo aika nopeasti alkaa ärsyttää, kun pikkusen kareunempana sitä kaistaa haluaisit ajaa, niin koko ajan sitten piipittelee, että mees nyt tielle takaisin. Jos taisi tulla aika pitkä vuodatus tästä videosta näitä Teslassa olevia puutteita ja huonoja ominaisuuksia. Ja on kuitenkin sitä mieltä, että jokaisen Teslan ostajan olisi ihan hyvä näistä kuulla jo etukäteen, eikä pelkästään niistä hyvistä ominaisuuksista, mitä sitten valtaosa tuntuu tuonne videoihin pelkästään laittavan. Jos kiinnostaa, että minkä takia minä nyt on kuitenkin tämmöisen auton ostanut ja edelleen tähän ostokseen erittäin tyytyväinen, niin siitä löytyy asiaa sitten toisesta videosta. Ja jos olet Teslaa hankkimassa, niin käytä tuota minun referral-koodia, joka löytyy videon lisätiedoista. Sillä saat tällä hetkellä 500 € alennusta auton hankinnasta. Ja minä saan siitä sitten vähän Tesla-pisteitä, joilla voin vaikka hankkia pikalatauksia tähän autoon. Elikkä kiitoksia jo tässä vaiheessa ja nähdään taas mahdollisesti jossain toisessa videossa.